Morjesta. Nyt olisi vuorossa kuukauden talvitesti sillä mun 600 wattin tuuligeneraattorilla. Elikkä mä lähdet ollaan tän nyt, tää on ollut, en muista monta kuukautta tää nyt on ollut tässä kytkettynä, että milloin mä tän viimeksi nollasin, mutta nollataan tää nyt ja tullaan kuukauden päästä katsoa uudemman kerran, että miltä näyttää. Siellä se pyörii. Tässä olisi 24 tunnin väliaikatulos, eli vajaa 0,3 kilowattituntia tuli nyt tänä aikana, ja nyt on tullut koko ajan 2-5 metriä sekunnissa. Eli kyllä tämän jonkun verran on tuottanut, mutta ei ihan älyttömästi kuitenkaan. No niin, nyt tulisi semmoista 9 metriä sekunnissa. Pyörii ihan mukavasti ja pitää kyllä melkoista ääntäkin tää värkki. Käydään kattoa, minkä verran sitä tulee tehoa pihalta. Oho, melkein 300 wattia. Melkoista. No niin, katsotaan mitä me saatiin kuukaudessa aikaiseksi. Reilu 26 volttia jännite, 65 amperituntia tulee pidä paikkaansa. Yli 4 kilowattituntia. Ei mitenkään huonosti, että tämä on se oli reilu kilowatti, eli tämä on noin 4 kertaa parempi tämä talvituotto kuin mitä kesätuotto. Aika mielenkiintoista. Eli talvella, tuolla mun asennuksella, tämä tuotto on nelinkertainen. Eli tämä tuottaa suurin piirtein viikossa, tai no melkein viikossa, saman verran, mitä tämä tuotti kesällä kuukaudessa. Ihan älytön ero. Vaikea edes uskoa, että miten näin suuri ero voi olla niin kuin vuoden ajalla. Mutta nyt kyllä tuulee huomattavasti enemmän kuin kesällä. 4118 wattituntia. Aika kova kyllä. Toki eihän tälläkään niinku hirveesti tee kumminkaan, mutta jotakin. Ja näköjään nyt alkoi vähän tuulemaankin siellä, että lataa hurjaa melkein 10 wattia ja semmoista. Mä pistän tohon toiseen laitaan vielä samaan tämän mittauksen, minkä mä mittain silloin kesällä, niin saatte nähdä tuota eroa tästä vähän tarkemmin. No niin, nyt olisi tämä taas nollattu. Eli jos haluatte nähdä jotain pisempiaikaista testiä, niin pistäkää kommenttia, niin mä pistän tämän päivämäärän muistiin. Mutta joo, onhan tämä nyt tuottanut huomattavasti paremmin kuin lumen alla olevat aurinkopaneelit. Siis ihan älyttömästi paremmin. Koska jos mulla nyt olisi inverteri päällä, niin sehän kuluttaisi koko ajan tuolla virtaa vaan, ja aurinkopaneeleista niin ei tule yhtään mitään. Eli mulla on inverteri kokonaan pois päältä nyt, että ei vie turhaa. Siinä oli se kulutus joku 60 wattia muistaakseni silloin, kun aurinkopaneelien jännite on sen tietyn rajan yli. Olikohan se 120 volttia tai jotain semmoista.
Mutta jos sen alle on, niin sitten kuutus on aika pieni. Mutta vaikka siinä onkin lunta 20 senttiäkin päällä, niin silti se 120 voltin raja voi mennä rikki. Et semmoista. Siellä se pyörii. No joo, ei mä tällä kertaa tän enempää. Morjens!